looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. Mulle saapui justiin mun ensimmäinen luomukassi. Ja täällä on, mä otin siis vegaanikassin. Ja täällä on kaikkea vegaanista herkkua. Täällä on ihan uusia aineita, mutta siis täällä on resepti mukana, jota mä pääsen valmisteleen. Ja mä kuvaan teille sitten niistä vähän videoa. Täällä on vaikka mitä. Mä oon ihan superinnoissani tästä. Eli tässä näkyy tämän viikon ruuat. Täällä on tomaattinen cashewpasta. Sitten on täytetyt paprikat ja lehtikaalisipsit. Ja mitäs muuta täällä oli? Kermainen porkkana tomaattikeitto. Kuulostaa kyllä aika hyvältä. Mä ajattelin tälleen illan päätteeksi, mä teen vähän kevyemmän ruoan. Mä teen sen kermaisen porkkana tomaattikeiton. Ja tähän tosiaan tulee kaurakermaa, niin tää ei ole mikään hirveän raskas. Mutta täällä mulla on jo kavat valmistelut. Noniin, täällä eka kuulotetaan. Porkkanat, sipuli, tomaatti ja täällä mulla on tulossa kasvisliemikuutiot, mitkä sit lisätään myöhemmässä vaiheessa tonne sekoon. Oho, täällä kuulee ihan hikeä pukkaa. Tossa on tosiaan luki, niinku, että teet kattilassa, mutta mä teen nyt tossa pokkipannussa, koska mä yleensä teen aina kaiken tossa pokkipannussa. Ei kai sillä ole niin väliä. Noniin, pokkipannu vaihtuu kattilaan. Ehkä tää on vähän fiksumpaa. Kuitenkin kyseessä on tomaattiporkkana keitto. Ei vitti ihan pannulla sitä tehdä. Tantaa olla tässä nyt 10 minuuttia, jonka jälkeen siihen lisätään passata tomaattikasteke. Ja sitten siihen tulee vielä kaurakerma ja ripaus, pippuria ja suolaa. Ja sit se on valmis. Tästä swipeaamalla sä pääset tonne Luomukassin nettisivuille. Ja kun sä käytät koodia hashtag apuna ry, kun sä tilaat itsellesi luomukassin, niin siitä menee 15 euroa vähävaraisille perheille ja lapsille täällä pääkaupunkiseudulla. Ja varsinkin tälleen poikkeustilan takia meillä on tosi paljon lapsia, jotka ei pääse kouluun tällä hetkellä, eikä välttämättä saa sitä lämmintä ateriaa, joten raha varmasti menee hyvään tarkoitukseen. Kyllä sinä oppii. Ja katsotaanpa, rakkaria ajanut pienenä. No, ja niin. Mä olisin tuonne jokin Tivoliin, jos painaa vaan sitä lampia. Mä olisin hyvä siinä. Mä en tuu kyllä. Mä oon sisäisesti semmonen 20. Mä oon aina kuitenkin samanlainen. Eli yhtä innolla niinku tuohon. Mä voin ottaa, kun laitetaan jotain niinku tommos. Nonni, siinä se nyt on. Suurin kyläkauppa. Ei, mutta onnea menehtyä kaiken. Miks mä tulin tänne? Kohta alkaa Nokin pilkkomiskilpailu. Projektina olisi siivota kenttä. Tässä on ihan miljoona osumaa ja tää ei vaan lähde. Kyseinen onnen kenkä on itse asiassa kokoaa 46. Tää on hauskin duunipaikka ikään. Kyllä se onnellisuus on ihmisen tärkeimpiä asioita. Ja tunteesta voimakkaan rakkaus. Mun mielestä on tämmönen hidas ja varma kuolema. Siis tää on kaikista ihanin laite, kun tässä ei tapahdu mitään. Sitten jos me mennään noihin hulluihin, mitkä menee pää ylösalaisia kaikkeen, niin mä oksena viikon. Ne liikkuu koko ajan, kun näin liikkuu. Tää on tietysti, mä oon koko ajan tässä niinku paikallaan, että täällä niinku kidutetaan ihmistä, jolla on korkean paikan kammo. Tässä ei ole mitään turvavöitä. Mihin sä tarvit tässä turvavööt? No kun voi tippua. Ja tähän voi myös pyörittää. Joo, ei, kato, me pidetään se siihen.